Moikkelis koikkelis juuri sinulle siellä, juuri sinulle. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Jos kontsa kiinnostaa, niin muistapa laittaa kanava tilaukseen. Ruokavinkin tynkää. Siellä on porukka kysellyt, että eikö sillä Galella ole lautasia. Enpä ole kuulkaas hommannut lautasia. Ei tule tiskiä ainakaan. Toki ne jäljit varmaan voi käydä ostamassa, jos sille rupeaa tuntumaan, mutta tämä on toiminut ainakin meikäläisellä vallan hyvin. Saat nykäistä suoraan sitten roskikseen, kun on syönyt. Tämmönen pahvilautanen menee kyllä aika pieneen tilaan, niin ei sitten roskiskaan ihan näiden takia pelkästään täyty. Ja täältä sitten viimeiset lohen riekaleet. Noin nikkäästi. Siinäpä on nyt lohta myöskin. Täytyy käydä lisää ostamassa. Sitten siinä on salaatti. Sinne on tullut aika paljon mulle kommenttia, että pistähän Kale tämä oma näiden mukana tuleva kastike tänne. Niin tehdäänpä nyt sitten sillä lailla ja maistetaan, minkälaista tämä on. Mangokastiketta. Noi, hyvä miksaus. Minkälaista tämä nyt sitten on tämä mankkokastike. No en tiedä. Jotenkin mun mielestä on parempaa tämä. Mä tykkään kyllä tästä enemmän. Siitä laitetaan vähän lohen ja riisin päälle. Noin. Ja sitten kaiken kruunaa. Poppiksen hot sauce chipotle. Tämä nimittäin on. Hampaita käyttää vähän. Ai. Ihan törkeän hyvä soossi. Siellä on Marko Suksi niin rakentanut kyllä semmosen bisneksen tästä poppiksesta, että oksat pois. Onnittelut hänelle siitä. Jotain on mies tehnyt oikein elämässään. Sillä lailla. Maistetaanpas pöydälle lenti salaatin palanen, salaatista palanen. Tehdäänpäs näin. Eka tästä pikkukuva. Bigi kuva. Noin. Sitten siitä maistelemaan riisiä, lohta ja salatin kastiketta, poppiksen chipotlea. Mmm.
Joo. Just. Ei, tää on tosi paha. Todella paha. Todella paha. Niin, ja haarukkanahan toimii tämmönen... Onko tää nyt puuhaarukka? Siis mulla ei ole mitään täällä pestävää niin sanotusti. Täytyy katsoa, jos jossain vaiheessa sillä rupeaa tuntumaan, että täytyy lautasia tai kippoja, kuppeja, haarukoita, veitsejä ruveta ostelemaan, mutta nyt ainakin toimii hommat vallan mainiosti ja erittäin helposti tällä lailla. Ei tule tiskiä. Siitä vaan paksit roskikseen ja tällä lailla. Mut hei, vahva suoritus, käykääpä. Tulistahan tämä ei ole, mutta äärimmäisen hyvä. Todella hyvä. Kyllä sitä näillä taas pärjäillä. Minä toivottelen kaikille mukavaa tiistain jatkoa, niin käykäähän katsomassa aamuinen videokin. Tapahtui aamulla. Garka pisti pienet pörähdykset. Näihin herkullisiin kuvien tunnelmiin. Morjette.